iltaa kaikille, tai mihin tahansa aikaan sattuu katsomaan jälkienä nauhoituksena. Mun nimi on Teijo Kelander, itse annettu titteli aivokapinoitsija, päätoimisesti laadunvarmistuksen parissa työskentelevänä. Menee aika ja sitten sivutoimisena haluan herätellä ihmisiä ajattelemaan. Ja nythän me ollaan tässä ehditty kuulla kaksi hyvää puheenvuoroa aiemmin tulevaisuusajattelusta ja sitten päätöksenteosta. Ja jos jostain nyt tänään kuunnellaan seuraavaksi tarkemmin, niin mennään sinne ihan meihin yksilöihin ja meidän ajatteluun ja siihen, miten me ihmiset ajattelemme ja mitä mahdollisia kognitiivisia vinoomia ja harhoja liittyy meidän päätöksentekoon kaikessa hetkissä, mitä me ikinä tehdään ja ajatellaan ja eletään. Myös siinä työarjessa, siellä kun tehdään yrittäjänä päätöksiä, niin siellä saattaa olla kognitiiviset vinoomat yllättävän lähellä siellä arjessa läsnä. Eli aiheena kognitiiviset vinoumat ja niiden vaikutukset ja mitkä tietyt ajattelusudenkuopat ohjaavat päätöksiä. Ensiksi mä tuun puhumaan vähän tuosta, että miksi me epäonnistutaan ajattelussamme. Sitten tuun kertomaan siitä, että mitä on kognitiiviset vinoumat ja miten ne vinoumat samalla sitten, kun käyn vinoomia läpi, niin kerron, miten ne vaikuttaa päätöksentekoon. Ja loppuun mä tarjoan myös sitten muutaman keskeisen ihan peruspeukalossäännön siitä, että miten pystyy kohtaamaan kognitiivisia vinoomia aina, kun on isomman päätöksen edessä. Hyvä, hypätään suoraan asiaan. Pari juttua ennen kuin voidaan puhua kognitiivisesta vinoomista tai päätöksenteosta tai niin edespäin, niin mä haluan puhua pari sanaa ajattelusta. Kaikki nyt, jotka siellä olette linjoilla, niin te ajattelette koko ajan. Teillä tapahtuu useita ajattelun prosesseja samaan aikaan, kun kuuntelette mua. Te painatte mieleen sitä, mitä te sanotte, te keskitytte siihen, miten mun äänenpainot vaihtuu täällä näin, minkälaisia sanavalintoja mä teen, minkälainen äänensävy siinä on, missä mä puhun, monenlaisia erilaisia havainnointeja ja teette tiettyjä ennustuksia myös teidän aivossanne siitä, että mitä mä seuraavaksi puhun tai millä tavalla mä ilmaisen itseäni. Eli meillä on nippu kaiken maailman ajatteluun liittyviä prosesseja käynnissä ihan koko ajan meidän mielessä. Mä oon nyt tähän vaan listannut muutamat keskeiset asiat, mitä niin kuin vaikuttaa teidän jokaisen ajattelussa juuri nyt tällä hetkellä. Ja mä oon yhden niistä asioista tuolla värjännyt erilaisella värillä ja se on sana heuristiikat. Eli kun mä puhun kognitiivista vinoomista, niin mä puhun aika usein heuristiikoista. Ja heuristiikat on siis mekanismeja tai siis oikopolkuja meidän kaikkien ihmisten aivoissa, ajattelussa, jotka tekevät tietynlaisia ennakoivia toimenpiteitä tai esitoimenpiteitä monessa asiassa ennen kuin me tehdään päätöksiä. Ja niihin mä tuun tänään pureutumaan tarkemmin. Sitten kaikkea muuta tämmöistä keskeistä, mitä tässä kuvassa näkyy, kun puhutaan päätöksenteosta ja yrittäjyydestä, niin totta kai me tehdään paljon ongelmanratkaisuja, me suunnitellaan asioita, me opitaan, me käytetään myös tunteita siinä päätöksenteossa ja muissa. Ja nämä kaikki elementit on tavalla tai toisella läsnä kaikessa siinä arjessa ja hetkessä ja tekemisessä, mitä ikinä me tehdään. Joku, joka on tullut nyt tänään linjoille, niin on voinut olla vähän huonompi päivä aiemmin tänään ja nyt sitten odottanut vaikka koko päivän, että pääsee kuuntelemaan tätä juttua, mitä me ollaan tänään kertomassa, niin se saattaa vaikuttaa myös siihen asennoitumiseen, kun tulee läsnä kuuntelemaan sitä ja aivot kääntyy sinne tiettyyn suuntaan. Nyt mennään eteenpäin. Ää, Ennen kuin voidaan hypätä kognitiivisiin vinoumiin, niin on kaksi asiaa on hyvä tiedostaa meidän kaikkien ajattelusta. Jos mä äsken listasin nipun erilaisia ajattelun prosesseja, mitä meillä kaikilla löytyy, niin siellä taustalla myös toimii tämmöinen kahden systeemin ratkaisu. Tämä kaksi ajattelusysteemiä on siis edesmenneen tutkijan kognitiotieteen ja taloustieteen erikoisneron Daniel Kahnemanin jako ajattelun kahdesta eri moodista. Puhutaan systeemi ykkösestä ja systeemi kakkosesta. Ja nyt kun mä puhun systeemi ykkösestä ja kakkosesta, niin on tärkeää tietää, että ne ei ole silleen niin kuin joko tai, vaan on sellainen liukuva systeemi. Eli periaatteessa meillä on aina läsnä se systeemi ykkönen koko ajan, mutta me voidaan yrittää pyrkiä sinne systeemi kakkosen puolelle, mutta se vaatii tiettyjä edellytyksiä, että me voidaan mennä sinne. Ja miten ne liittyy kognitiivisiin vinoumiin, niin se onkin hyvä juttu. Eli systeemi ykkönen on nopeaa ajattelua. Sitä kaikkea, mitä te teette koko ajan. Ennakoitte, reagoitte siihen, mistä mä puhun, mitä mä sanon, tarkkailette sitä, mitä te näette vaikka tässä kalvoilla. Teette nopeita päätöksiä koko ajan. Teidän mieli hoitaa alitajuntaisesti asioita.
Tämä on vähän sama kuin te ajatte autolla, niin sanotusti autolla autopilottina tuolla noin. Ette te mieti silloin, kun te ajatte autolla ja painatte jarrua, että hei mä nyt jarrutan, vaan te aivot tekee sitä systeemi ykkösen periaatteella sen reagoinnin siihen poikkeukselliseen tilaa ennen kuin te ajatte siihen edellä ajavan puskuriin kiinni. Eli toimii automaattisen vaivattomasti, on ne oikotiet eli heuristiikat aina läsnä, on impulssia, on intuitiota. No nyt sitten se systeemi kakkonen, mitä se liittyy kognitiivisiin vinoumiin, niin ennen kuin mennään niihin tarkemmin syvemmin, systeemi kakkosen pointti on tulla läsnä silloin, kun me tarvitaan erityisongelmien ratkaisua, analyyttistä ajattelua. Eli systeemi ykkönen aina siellä, vaivaton, siihen palataan, se on se meidän normitila, mutta systeemi kakkonen on semmoinen, mihin meidän tarvitsee tehdä töitä sen asian eteen. Jos mietitään vaikka ongelmanratkaisuja yrittäjänä, niin meidän täytyy joskus istua alas oikeasti pohtimaan ja miettimään ja keskittymään yhden asian ympärille, jota me halutaan ratkaista. Silloin ruvetaan puhumaan systeemi kakkoseen siirtymisestä. Jotkut saattaa tietää myös termin flow-tilaan siirtyminen tai vastaava. Vähän sama asia, tai käytännössä sama asia, hän eri näkökulmasta katsotaan. Ja tällä alueella, kun puhutaan systeemi kakkosesta, me tehdään syvempää ongelmanratkaisua ja keskitytään ja meidän syvempi kognitio astuu kehiin, matemaattiset kyvyt, looginen päättely ja niin edespäin. Mutta tämä vaatii sitten tietynlaista itsehillintää, keskittymistä ja rauhaa, ettei meillä katkea ajatus. Ja aika moni teistäkin, jotka kuuntelee tällä hetkellä, niin muistaa tilanteita, jossa on käynyt se hetki, että ai niin, nyt katkesi ajatus. Ja se on vähän niin kuin viittaus myös siihen suuntaan, että olette keskittyneet ja yrittänyt ajatella jotain asiaa syvemmin, ja sitten palaattekin takaisin siihen systeemi ykköseen, ja olette vähän niin kuin hukannut se ajatuksen. Se on merkki myös tästä systeemi kakkosen olemassaolosta. Ja tämän tärkeä pointti on se, että systeemi kakkoseen siirtyminen on vähän kuin gradientti, liukuväriajattelua voitte ajatella. Se on hitaampi siirtyä systeemi kakkoseen, mutta aina kun sinne päin mennään, niin ajattelusta ja päättelystä ja päätöksenteosta tulee luotettavampaa. Hyvä. Nämä on nyt käsitetty läpi, eli ajatteluiden prosessit, kaksi systeemiä ajattelusta. Hypätään sen jälkeen nyt siihen päivän pihviin, eli kognitiivisiin vinoumiin. Kognitiiviset vinoumat on siis käsite, joka herättää ehkä vähän ristiriitaisiakin tunteita siinä mielessä, että no ajattelenko mä nyt huonosti ja väärin, kun mulla on näitä kognitiivisia vinoumia. Ei, vaan se on enemmänkin neutraali termi siitä, että meidän ihmisen aivoista löytyy semmoiset perusmekanismit, jotka tietyllä tavalla vähän niin kuin vääristää koko ajan sitä meidän todellisuuskäsitystä ympärillä. Mä tuun kohta kertoa lisää 4 jaosta. Eli nämä on luonnollinen osa kaikkia meitä, ja niistä ei koskaan pääse eroon, ja ne on aina läsnä, mutta niitä voi tietyllä tavalla kohdata siirtymällä siihen systeemi kakkosen ajatteluun. Eli esimerkkinä, jos teille joskus tulee mieleen tilanteita, jossa te olette vähän vaikka stereotypisoinut jotain tilannetta tai ennakoitte vähän negatiivisesti, että on vähän esiintymisjännitystä ja muuta tämmöistä, että nyt menee päin prinkkalaa joku esiintyminen, niin ne on merkkejä kognitiivista vinoomista, jotka vaikuttaa teidän omaa ajatteluun. Ja tärkeää on tietää, että sä et voi ikinä todellisuudessa välttää niitä, ja niitä on aikamoinen määrä. Jos nyt katsotaan nykyistä luokittelua siitä kognitiivisten vinoomien määrästä, niin niitä on noin 190-200 paikkeilla, mutta ne menee osittain limittäin ja on vähän semmoisia päällekkäisiä ja ristikkäisiä ne käsitteet, mutta niitä on paljon. Vinoumat voi jakaa periaatteessa 4 alueeseen, kognitiiviset vinoumat. Meillä on nopean toiminnan tarve. Mainitsin sen jarrutuksen tuossa aiemmin. Eli kaikki tämmöiset niin kuin nopeat reaktiot, missä me pystytään reagoimaan vaikka lattialle tippuvaan esineeseen tai tehdään nopea päätös siitä, että napataan tippuva esine matkalla ja reagoidaan siihen, niin se on kognitiiviset vinoumat, eli aivoissa tapahtuu oikopolku johonkin tilanteeseen, yllättävään tilanteeseen, johon on pakko äkkiä reagoida. Sama juttu, jos tiedätte pakene tai taistele tätä ajattelua, niin sekin on tämmöinen, pitää tehdä nopea päätös ja alitajunta sitten toimii sen puolesta, niin sekin menee tänne nopean toiminnan tarpeen alueelle. Toinen keskeinen alue on se, että liikaa tietoa. Te nytkin tässä kuuntelette mua, niin se, mitä mä puhun, niin todennäköisesti muistatte todella pienen osan siitä. Te keskitytte ehkä jälkikäteen siihen, että se puhuu niistä vinoumista ja sillä oli se apina siinä, mutta
todellisuudessa se johtuu siitä, että mä tungen niin paljon informaatiota ja dataa puhumalla koko ajan teidän tajuntaan, että teidän aivot suodattaa keskeisimmät asiat ja käsitteet mukaan siitä kaikesta, mitä te näette ja kuulette täällä tällä hetkellä ja tänään. Eli aivot suodattaa paljon. Sitten vähän merkitystä. Mä luulen, että moni teistäkin, jotka olette ikinä ollut tilanteessa, että te ette tiedä kaikkea, ja sanotaan, että teillä on joku tilanne, että tiedätte puolitotuuksia jostain kokonaisuudesta. No, teidän aivoilla on sellainen taipumus, että ne haluaa löytää eheän narratiivin. Ne täyttää erilaisilla oletuksilla ja stereotypioilla ja kaikenlailla muilla niin, että ne saa eheän tarinan teidän mielessänne jostain kokonaisuudesta. Niin sitä tarkoitetaan, että on sellaisia kognitiivisia vinoomia alueella, jotka tekee tiettyjä odotuksia ja pyrkii tekemään sitten eheitä kokonaisuuksia siitä, että se on teidän tajunnalle ymmärrettävä se koko kokonaisuus. Ja neljäntenä, mitä pitäisi muistaa? Ihminen on siitä jännä, että se haluaa paljon tietää sellaisia asioita, jotka on hänelle merkityksellistä ja painaa sellaisia asioita mieleen, jotka on hänelle relevantteja eri tavoin. Ja nämä on ne 4 aluetta. Ja nyt sitten tykitetään. Mä käyn 6 tosi nopeasti kognitiivista vinoomaa läpi. Ne jää tänne tallenteeseen ja joskus voitte palata näihin jälkikäteenkin ja saatte vaikka jälkikäteen myös materiaalin, kun lähestytte mua vaikka linkkarissa, niin saatte lueskella niistä lisää. Liikaa tietoa, mä mainitsin sen. Vahvistusharha on yksi tunnetuimmista näistä vinoomista, eli kun tehdään päätöstä, niin kannattaa ottaa huomioon aina päätöksenteon yhteydessä, että me pyritään tekemään sellaisia päätöksiä, jotka vahvistaa meidän kaikkien ennakko-oletuksia. Meillä on tietoa etukäteen jostain asiasta ja me halutaan vahvistaa, että me tehdään oikea päätös, niin me etsitään vain sellaista tietoa, mikä vahvistaa vähän sitä meidän ennakko-oletusta ja päätöstä. Eli tämä on semmoinen kognitiivinen vinooma, että se pyrkii tekemään sulle semmoisen harhan ja tunteen siitä, että nyt mä teen oikeita asioita, niin silloin puhutaan vahvistusharhasta. Sama asia kuin jälkikäteen lähtee selvittelemään ja selittelee itselleen vaikka jotain isompaa hankintaa tai ostosta, niin sä etsit ympäriltäsi perusteluita siitä, että miksi minä tein juuri tämän päätöksen, kun tein. Sitten vähän merkitystä. Mä mainitsinkin nämä stereotypisointi. Se nyt on varmaan kaikille sinänsä tuttu. Me stereotypisoidaan, että minkälaisia tyyppejä on vaikkapa lukutoukat tai minkälaisia tyyppejä on ää, konsultit, ne kamalat konsultit, millainen minäkin olen konsultti ja niin edespäin. Mutta sitten toinen on voittajan vankkurit. Eli ihmisillä on taipumus tehdä asioita sen mukaan siihen suuntaan, missä asiat on onnistunut paremmin, tai joku on valinnut jonkun uuden työkalun tai jonkun uuden päätöksentekomallin ja niin edespäin. Jos yhtä on ollut esimerkiksi ohjelmistokehityksen parissa tekemisissä tai jossain muussa organisaatiosta, niin aika moni on varmaan kuullut 2 sanaa. Ne on kuullut sanan ketterä ja ne on kuullut sanan lean. Nämä on hyviä esimerkkejä voittajan vankkureista. Ne ui kaikkialle ja kaikki haluaa mukaan siihen, kun se kuulostaa hienolta ja mahtavalta ja toimivalta ja niin edespäin. Eli tämä on sitä niin kuin tietynlaista hypejunaan nousemista, koska se on jossain muualla menestynyt, niin siihen on helppo mukaan mennä, joten noustaan voittajan vankkureihin. No sitten, mitä pitäisi muistaa? Ensisijaisuusharha on läsnä siellä päätöksenteon äärellä myös. Eli jos teille sanotaan, että hei, tässä on televisio, sen hinta on 999, vähän alle tonni, ja te lähdette katsomaan muita televisioita ja hankintoja, tai joku muu tahansa työkalu, niin te aina se ensimmäinen televisio, mitä te olette katsoneet, te muistatte, että se maksoi se alkuperäinen televisio, mitä mä ihastelin ja katsoin, se maksoi se 999, niin te tuutte vertailemaan siihen samaan hintaan ja siihen samaan tietoon, niihin samoihin spekseihin, niitä muita vaihtoehtoja. Jos te löydättekin yhtä hyvän televisio ja muuta, sanotaan vaikka, että 650 euroa, niin te mietitte, että onko tämä yhtä hyvä? Et speksit sinänsä on samat, mutta tämä on vähän tämä hinta alempi. Niin ensisijaisuusharha on siellä läsnä. Te vertailette siihen tietoon, te ankkuroitte teidän ajattelua siihen ensimmäiseen tietoon, mihin te olette perehtynyt sen vaikka hankintaprosessin yhteydessä. Sama juttu monessa muussa yrittäjävalinnoissa. Te olette katsoa tilitoimistoa itsellenne. Te vertailette siihen ensimmäiseen kokemukseen tai perehtymiseen. Se oli se tilitoimisto, se oli hyvä, mutta se oli vähän hintava ja sitten löytyy toinen ja se on vähän halvempi ja sitten mietitte, että ei hittolainen, että
että pitäisikö sittenkin niin kuin ottaa sen mukainen kuin se ensimmäinen on. Vaikka niillä tosiasiallisesti, jos ottaa faktat pöytää, niin täysin sama arvolupaus ja toinen oli halvempi, mutta kun te mietitte, että onko se toinen herätti semmoisia tietynlaisia tuntemuksia. Kannattaa pitää mielessä ensisijaisuusharha. Ja hei, negatiivisuusharha. Me kaikki ihmiset, jotka väittää olevansa optimisteja, niin nyt mä sen verran ravistan. Meillä on ihmisiä, jotka on todella hyviä torjumaan siis negatiivisuusharhaa. Me annetaan paljon enemmän oikeasti ihmisenä painoarvoa negatiivisilla asioilla kuin positiivisilla asioilla. Eli aina se on semmoinen luonnollinen juttu, että jos meinaa puskea vähän negatiivinen näkemys mieleen, niin pitää muistaa, että se on vähän niin kuin meidän sisäänrakennettu. Se on auttanut meitä historiassa evolutionäärisesti suhtautumaan uhkiin ja vaaroihin ja riskitilanteisiin sille, että me ollaan varovaisempia tietyissä jutuissa. Ja no, positiiviset ajatukset, positiiviset tavat suhtautua ja muut, ne on kaikki keinoa torjua tuota negatiivisuusharhaa. Ja sitten viimeisenä nopean toiminnan tarve. Okei, tässä on semmoinen huomio, että me ihmiset suositaan siis yksinkertaisia vaihtoehtoja ja täydellistä tietoa. Eli me ei haluta liian monimutkaisia selityksiä, liian moniselitteisiä vaihtoehtoja kohdata meidän elämässä, vaan me halutaan sellaista, että tämä on helppo omaksua. Mä käytän termiä helppo totuus. Joku asia on tosi helppo totuus, mustavalkoinen helppo juttu, otetaan matkaan, tehdään näin. No siellä on yksi tämmöinen niin kuin vinoma, minkä mä haluan erikseen nostaa esiin, on Delmore-vaikutus. Mä luulen, että jokainen meistä on joskus törmännyt työssään siihen, että me ylikompensoidaan meidän tekemistä. Eli me lisätään ylimääräisiä askeleita tekemiseen, vaikka me päästäisiin vähemmälläkin tekemisellä. Mutta kun me lisätään ylimääräisiä askeleita, se näyttää, että me ollaan annettu enemmän painoarvoa sille tekemiselle. Eli me ylikompensoidaan ja tehdään jostain asiasta hienompaa kuin ne tarvitsisi olla. Esimerkki. Te olette katsoneet näitä mun kalvoja. Näissä on paljon hienoja kuvia tähän mun aivokapina-tematiikkaan liittyen. Olenko minä ylikompensoinut? Onko Delmore-efekti vaikuttanut minun tapaan tehdä tässä hetkessä? Ja hei, Nolinen opeet 6. Nyt mä vielä nostan esiin muutamat keskeiset vinoomien kohtaamiskeinot. Ensinnäkin, tiedostakaa. Vinoomat on aina läsnä silloin, kun teette yhtään isompia päätöksiä, niin se, että oletteko te ottanut kaikki faktat esiin päätöksenteon äärellä. Toinen asia, systeemi 1, systeemi 2. Hidastakaa ajattelua. Pysähtykää kysymään itseltänne asioita. Mitä jos mä olenkin väärässä tämän asian äärellä? Tai miksi mä ajattelen niin kuin mä ajattelen? Molemmat on hyviä kysymyksiä. Ja sitten tämmöinen perinteinen juurisyyanalyyssin työkalu, why fives, eli 5 miksi-kysymystä. Jos on jonkun asian äärellä ja haluaa päästä juurisyyn äärelle, että kannattaako tämä asia oikeasti tehdä, niin voi tehdä juurisyyanalyysin esittämällä aina miksi, miksi ja miksi. Miksi on tärkeää tietää kognitiivisia vinoomia? No, kognitiiviset vinoomat voi johtaa väärin johtopäätöksiin. No, miksi ne voi johtaa väärin johtopäätöksiä ja niin edespäin. Ja sitten haastakaa ne oma näkökulma. Olkaa vähän niin kuin oma paholaisen asianajaja ja oma ajattelu. Miten sä vastustaisit sun omaa kantaasi siihen, mitä sä olet juuri päättämässä tai miten sä olet mieltä jostain asioista? Nostat kissan niin sanotusti pöydälle, että okei, mä olen miettinyt tämän asian, mutta mitä mä olen missannut? Mikä on se asia, mitä mä en ole huomioinut tässä? Ja mietit jonkun semmoisen, joka olisi täysin sun kanssa eri mieltä, että mitä se sanoisi siitä asiasta, miten se kritisoisi sitä asiaa. Tai vielä parempi, ota ChatGPT, Copilot tai joku tämmöinen tekoälysofta ja heitä se päätöksessä sinne ja pyydä siltä näkökulmaa, että mitä mä olen missannut tästä asiasta, mitä mä ajattelen tai päätöstä yritän tehdä. Ja viimeisenä kuuntele eri mielipiteitä ja näkemyksiä. Älä jää samanmielisyyden ansaa, koska se kuplauttaa ajatusta ja vahvistaa sitä kognitiivisen vinouman kaikukoppaa. On parempi haastaa ja ottaa erilaisia näkemyksiä ja haasteita vastaan. Sillä pääsee paljon pidemmän. Ja mä tässä vaiheessa kiitän. Kiitos kaikille, jotka kuunteli. Tuossa on nyt muutama nosto, mitä multa saa. Mut saa puhumaan näistä asioista, multa saa työpajaa näistä asioista, tai mun kanssa voi järjestää coaching-sessio, missä voidaan miettiä kognitiivisia vinoomia ja niiden vaikutusta päätöksentekoon. Mutta tätä kaikkea, miltä mä höpisin, saa myös ilmaiseksi menemällä linkkariin ja ottamalla meikäläisen seurantaan. Niin sieltä voi lähteä katsomaan, että mitä
joka päivä jotain ajattelusta ja aivokapinoinnista löytyy. Minä, aivokapinoitsija Teijo ja rakas ystäväni Kaivo Apina tuolla halutaan kiittää tässä vaiheessa. Kiva, kun olit kuulolla ja heitä tuonne chattiin kysymyksiä, niin vastataan niihin jälkikäteen. Ciao.